Kiitos Sonja. Moi, mä oon Sami Kuusela, moninkertainen startup-liikemies, Huppari-Hörhö Oyn perustaja ja teidän isäntä tässä Trombaajat-ohjelmassa. No mikäs tää ohjelma sitten on? Trombaajat esittelee uuden sukupolven yrittäjiä, liikealan ihmisiä, jotka eivät kuulu herrakerhoihin, joilla ei ole näin suurta möhömahaa kuin esimerkiksi meitsillä, vaan he ovat startup-yrittäjiä. Millaista se startup-yrittäminen sitten ihan oikeasti on? Tässä sarjassa seurataan 6 yrittäjää, heidän elämäänsä, sitä kaikkea innostavaa, turhauttavaa, mahtavaa, jännittävää ja ihan tavallista yrittämistä, mitä heidän elämäänsä kuuluu. Lähdetään tutustumaan nyt Trombaajien yrittäjiin. Siitä suunnittelee asusteita, tai mä suunnittelen asusteita. Ja asusteita miehille ja naisille. Tämä merkki on lähtenyt miesten merkkinä. Mä oon suunnitellut tuollaisia, ensimmäinen mallisto oli skragan korvikkeita. Eli siellä on vähän erinäköisiä skragoja kuin mihin ollaan totuttu. Meillä on sellainen pieni kuolemanlaaksotilanne tällä hetkellä, että me ollaan saatu hienoja tilauksia muun muassa Japanista ja sitten ihan pääsekaisin nyt Ranskasta. Ja ne oli sen verran hienoja, että me odotetaan, kun me päästään tammikuun messuille, että me saadaan näiden jälleenmyyjien perusteella lisää jälleenmyyjiä, jotka seuraa näitä meidän jälleenmyyjiä. Eli kun me saadaan laitettua ne meidän sivuille, niin tammikuun messuista tulee varmaan tosi hyvät. Mutta meillä on sellainen ongelma, että meillä on rahat loppu. Eli mä juttelin tuossa eilen tällaisen mun merkin suojelusenkelin kanssa, kenen mä tutustuin 2 vuotta sitten, silloin kun mä aikaa kertaa Jenkkeisiin mennyt, että hän tietää kaiken suomalaisesta yritysrahoitusskenestä ja pisti hänelle eilen aamulla viestin samoista aikoista itse asiassa aikaisemmin ja kyselin, että mitä me voidaan tehdä, että me ollaan saatu OKM:ltä tukirahoja kansainvälistymiseen ja puhumattakaan nyt siitä isosta joukkorahoituksesta, joka me saatiin 2 vuotta sitten kokonaan kansainvälistymiseen. Tämä on niin saatanaan pitkä ja vittumainen tämä muotisykli, että normaalisti menee 3 vuotta ennen kuin myydään sisään. No me saatiin ensimmäisenä vuotena myytyä sisään jo Italiaan tällaiseen tosi hyvää muotikauppaan, mutta tämä on ihan järkyttävää taistelua. Yksi sellainen kulminaatiopiste, mikä mun uralla on ollut, niin Ville Valo asui samalla kadulla ja se tuli mua iltalenkillä vastaan ja mä katsoin sitä, tai rupesin kelailemaan siinä, että sille ei kyllä ihan tommonen peruskraka, toi ei ole sellainen jätkä, että mikäkään sillä sopisi. Pääsin kotiin ja räjäytin kämpän ja ompelin sillä sellaisen pitsihärpäkkeen. Se meni ja laittoi se linnanjuhliin, se ei ollut mun tarkoitus, se oli vaan tarkoitus ikään kuin lähettää se sille, kun se oli hänen inspiroima juttu. Ja sitten media tarttui siihen ja sitten mä olin graafinen suunnittelija ja mullahan tuli sitten, ei hirvittävän kauan mennyt, kun mä olin suunnitellut logot ja nettisivut ja käyntikortit ja aivan kaikki, mitä firman aloittaminen merkitsee. Helmikuussa, tämä oli siis joulukuussa, aina oli linnanjuhlissa toi sellainen pitsihärpäke, niin mulla oli helmikuussa, oli sitten lanseerattiin merkki. Nyt pitäisi jostain saada sen verran rahaa, että pystytään elämään elosyys ja lokakuu, jonka jälkeen vasta tehdyistä tilauksista me saadaan fyrkattaa aivan naurettavaa. Mutta sain hyvän vinkin ja nyt mä kirjoittelen tämmöisestä kansainvälisen kasvun suunnittelun nimisestä ohjelmasta, joka pääsisi tämmöiseen Tekesin rahoitusputkeen nimenomaan. Tämä on tarkoitettu innovatiivisille nuorille yrityksille, jotka on alle 5 vuotta vanhoja. Mutta mä tarvitsen omarahoituksen siihen ja sitä omarahoitusta ei ole. He maksaa jälkikäteen tää Tekes ne rahat, mutta katsotaan, mulla on yksi yritys tuolla Porin suunnalla, että mä yritän ottaa sinne yhteyttä. Tiedän, että siellä on hyviä ihmisiä, että jos he suostuisi jollain tapaa olemaan mukana tuossa omarahoituspuolessa niin, että me pystyttäisiin osallistumaan tähän ohjelmaan. Minä olen Salorannan Asmo tuolta Oulusta ja mä oon tämmönen
startup-häröilijä. Mulla on kaksi startup-yritystä tällä hetkellä. Frozen Vision peliyritys sekä sitten tämmöinen Asmo Solutions yritys, joka tekee Asmo-laturia. Jees, eli perjantai-aamuja on menossa sijoittajia tapaamaan ja kertomaan, että mitä tässä kesäaikana on tapahtunut, kun kaikki on ollut vähän lomilla. Mitähän muuta? Tänään ei oikein muuta tapahtumaa ole. Piti olla pelifirman tupaarit, mutta ollaan niin hitaita oltu tuo muuttamisen toimiston remontoinnin kanssa, että jätetään suosiolla myöhempään. Muuten ei mitään ihmeempiä. Sitten viikonlopun viettoon voisi oikeastaan lähteä. Eilen tapasi Mark Dillonin tämän Jollan yhden perustajan ja antoi hänelle Asmo-laturia. Saa pilata täällä omaa Jollansa vähän fiksummin tästä lähtien. Tykkäs kovasti. Missään vaiheessa ei ole tullut semmoista tunnetta, että tämä olisi hallussa tämä homma. Että olen monesti selittänytkin, että mä oon vaan päällä hypännyt eteenpäin ja aina tähän mennessä on laskeutunut onneksi sinne syvään päätyyn, enkä ole kovin pahasti kolauttanut päätä seinään siinä matkalla. Mutta ihan joka päivä oppii jotain uutta ja tekee niitä virheitä ihan jatkuvalla syötellä, mutta niistä sitä oppii, kunhan ei vai ala masentumaan ja miettimään, että miksi teki näin ja mitä olisi voinut tehdä paremmin. Tekee sitten jatkossa paremmin. On muuten keskimäärin enemmän porukkaa tällä Barcelonan metrossa kuin Oulun linja-auto kyydityksissä. Piti tosiaan tuossa 8 kuukauden työ käydä esittelemässä 10 minuutissa. Sen perusteella päätetään, että saanko 100 tonnia lisää rahoitusta tuon pelin tekemiselle. Ihan joskus tulee mieleen, että tässä ei ihan yhtään mitään järkeä. Terve, eli Mikael Kosta ja yritys on sellainen kuin vara.com. Me tehdään sähköisiä ajanvaraustyökaluja pääasiassa kauneusalan ja hyvinvointialan yrityksille ja kuluttajille. Meillä on markkinapaikka, josta löytyy useiden eri palveluntarjoajien vapaat ajat ja sinne voi tehdä suoraan varauksia. Se mitä tässä on nyt tehty, niin on pyritty meidän klikkireittiä optimoimaan, eli vaikkaanpa Oulu-hakusanoilla, niin sieltä meidän asiakkaat löytyisi aina ensimmäisenä. Mulla on täällä osa meidän asiakkaista ja me käytetään näihin päivätasolla niin kuin maksimissaan 10 tällä hetkellä rahaa ja sitä mukaan kun me itsekin kasvetaan, niin sitä mukaan niin meidän on tarkoitus myös noita markkinointibudjetteja sitten meidän asiakkaille lisätä. Syy minkä takia mä teen tätä tänään johtuu itse asiassa siitä, että me julkaistiin meidän uusi kalenterifrontti eilen, eli me pyrittiin sitä kuluttajakäyttäytymistä optimoimaan, jotta mahdollisimman iso määrä, jotka tuonne sivustolle päätyy kävijöitä, niin myös tekisi loppupeleissä sen varauksen. Aikaisemmin meillä oli suurin piirtein 1/5 kävijästä, joka me pystyttiin näillä AdWordsilla konvertoimaan, niin teki varauksen, ja me haluttaisiin saada sitä entisestään parannettua. Nämä luvut, mistä me puhutaan, niin sinänsä nämä on jo nykyisellään tosi hyviä. Mutta startuppinen sun on pakko optimoida kaikki, koska sulla ei ole käytännössä euroakaan enempää rahaa käyttää niin sanottuun harjoittelemiseen. Sun on pakko käytännössä onnistua. Toki monet yritykset reisaa niin paljon rahoitusta ja pystyy sitä kautta tekemään sitä, mutta meidän tapauksessa me ollaan tehty virheitä menneisyydessä, jotka tällä hetkellä maksaa meille. Eli tällä hetkellä meidän on pakko onnistua lähtökohtaisesti kaikessa, mitä me tehdään. Terve Tommi. Itse pyöritän tässä on kyseessä niin myyntiä, eli käydään juoksemassa aika paljon kentällä, käydään niin kuin kasvotusten yrittäjien kanssa tekemässä kaikki ja sitä kautta pyritään olemaan niin kuin niiden asiakkaiden kanssa, kenen kanssa tehdään niitä tosi läheisessä yhteistyössä ja sitä kautta niin kuin auttamaan heitä mahdollisimman niin kuin lähellä sitä asiakasrajapintaa. Täällä ollaan, ilta alkaa olla paketissa tai päivä oikeastaan paketissa ja teknisessä firmassa usein niin ilta-aikaa tehdään kaikki päivitykset ja sen takia täällä ollaan itsekin vielä koneella tekemässä pieniä testauksia järjestelmään ja näin edelleen, koska päiväsaikaa ei pystytä päivittämään, kun järjestelmä on niin aktiivisessa käytössä, niin usein teknisissä firmoissa oikeastaan ilta-aikaa ja viikonloppuisin niin kaikki testaaminen ja kaikki päivittäminen tulee tehdä, eli periaatteessa se on semmoinen, kun
teknistä bisnestä tehdään, niin se on tärkeää ottaa huomioon, että pitää olla valmis sitoutua siihen, että iltaisin ja viikonloppuisin ollaan sitten testailemassa ja tekninen puoli on silloin aika paljon hommissa. Mä oon Antti ja vastaan kyseisen firman teknisestä toteutuksesta ja asiakkuuksista oikeastaan. Eli silloin kun kikkari osuu roottoriin tekin puolella, niin mä oon se kaveri, jolle soitetaan, jota sitten röykkyytetään. Niin sanotusti. Haukutaan muun muassa. Just näin. Pakko ottaa semmoinen pieni avautuminen tähän kameraan kyllä tästä kello rupeaa olemaan 4:30 paikkeilla pikkuhiljaa, mutta tässä miten välillä ihmisten jotenkin, en mä tiedä onko kompetenssi oikea termi vai suorittaminen vai mikä, mutta sanotaan näitä käsittämättömissä positioissa olevilla ihmisillä on välillä mielenkiintoisia aivopieruja tulee niin kuin päivittäisessä työskentelyssä. Tuossa muun muassa eilen illalla keskellä yötä väänsin yhden uuden palvelimen, jeesasin yhtä projektitiimiä ja väänsin yhden uuden palvelimen niin kuin Config-iskuun. Asennettiin sinne SSL-sertifikaatti, sen oli pieni ongelmia ja siellä oli muutamia niin kuin erikoisprotokollia, mitkä piti saada sitten pyöriä siinä palvelimella. Mä sain sen viriteltyä kuntoon, kaikki muut oli mennyt nukkumaan, mä jätin sen iskuun sinne, heitin kavereille viestit perään, kun herättää aamulla, käykää tsekkaa, kaikki on iskus. Niin ensimmäinen juttu, kun mä itse herään aamulla, niin yksi sankari on käynyt poistamassa sen kyseisen palvelimen pääkonfiguraatiotiedoston, missä on siis ohjeet, kuinka se palvelimen tulee toimia, eli se on se kyseinen tiedosto, mitä mä oon siinä koko yön rakentanut. Ja hänen vastaus oli, kun mä kysyin, että minkä takia sä poistit sen, niin hän luuli, että se oli turha tiedosto. Ja mä olen se koko paskan rakentaa uudestaan, siis käytännössä tänä iltana. Voiko yrittäjä periaatteessa koskaan olla maalissa? Mun mielestä ehkä aika näyttää. Siis se, mikä on karu totuus, niin kuin varmaan jokainen startup-yrittäjä jossain määrin tähtää jonkinlaiseen exittiin. Ja tällä hetkellä sähköinen ajanvarausbisnes on tosi kuuma alue. Ja siinä on kaikki isot hakukonejätit mukana. Siellä on sellaisia firmoja, jotka niin kuin oikeasti näkee, että tällä hetkellä tuo markkinointimaailma tulee muuttumaan tuosta perinteisestä display-mainonnasta ja erityyppiseen niin kuin cost per action -tyyppisiin ratkaisuihin. Ja sitä kautta niin kuin, suorista tavoitteista, jos puhutaan, niin Suomen liiketoiminnassa meillä on vahva exit-mahdollisuus, koska meillä on suoria asiakkaita täällä niin kuin nyt jo paljon ja mahdollinen ostajakin niin kuin tulevaisuudessa niin kuin Suomen bisnekselle. Ja kansainvälisesti niin Baltiassa meillä on hyvin homma käynnissä kanssa, ja kansainvälinen puoli tulee näyttää, siellä on niin kuin ihan niin kuin etenkin siellä Itä-Euroopassa niin todella isot mahdollisuudet vielä niin kuin laajentaa, mutta kyllä Suomen bisneksestä tavoite on niin kuin ihan selvä tavoite on yrityskauppa. Startup-skene on uudenlaista yrittämistä. Se on jotain sellaista, että tehdään jotain asioita, mitä kukaan ei ole aikaisemmin ennen tehnyt. Se on mun mielestä siinä se. Se on myös isolla riskillä tekemistä sellaista, että todennäköisemmin menee pieleen, kun onnistuu, mutta mieluiten kannattaa pitää hauskaa matkaa. Ensi kerralla taas trombataan. Uusi Trombaajat-jakso joka tiistai ja perjantai. Muina aikoina myös somessa.